Thank you. I just want to say a few words at the beginning. During this afternoon, we have heard very interesting description of the family school in England, and you spoke about mentalization, and it means that people could understand other people's thoughts and emotions and so on. And I must say that I felt very uncomfortable when I've seen you sitting there without an interpretation. Yes. And therefore you haven't been able to follow what's been spoken in these excellent papers after you. I just want to summarize that the goals that you presented for the family school, such as, what did you say, ability to creating solidarity, overcoming stigma, learning from others and so on. They have been repeated in these talks, and the goals are very similar also in Finland, and it's been very nice to see, but the means are still a bit vague here in Finland. We have many ways to approach this, but you have developed some good practices, and I hope that we can learn about them in the future. And in the same way, these goals that have been presented here, they are consonant with the philosopher of education, Gert Biesta, who is critical of the school which only repeats learning, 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 and he calls it learning, learnification. And he says that the school has also other important tasks, and one is socialization, which is very much been covered here, and also subjectification, which means that children should learn to be subjects of their own lives, so that they set their goals and they are independent in their thinking, and they are empathic and so on. So too often in the context of school, we think of children as if they were only objects, and the players are somewhere else. But it is very important, and it's also in accordance with the children's rights agreement contract that that children should take part in the activities, and they have to be seen as the agents of their own life. Matti Rimpelä mentioned about orchestra or opera, and I was thinking when he said that children are in the audience, I think they should be the players and singers, and not the audience who follow what's happening. But excuse me, I have only 5 minutes, or now 2 minutes left, so I need to speak in Finnish, but thank you very much for your talk. Haluaisin sanoa tässä siitä, että kun me etsimme näitä koulun kehittämisen lähtökohtia ja näkökohtia, niin emme ole yksin tässä maailmassa, vaan nämä asiat ovat hyvin ajankohtaisia myös muualla. Olin tänä kesänä kutsuttuna Etelä-Koreaan Souliin, jossa oli 12 maan edustajia foorumissa, joka käsitteli teemaa After School. Ja meitä oli pyydetty siellä kuvailemaan tai esittämään kuvaus omien maittemme tilanteesta tässä suhteessa. Ja Suomen puolessa siellä kerroin kaikista hyvistä hankkeista, mitä meillä on, hallituksen kärkihankkeet, meillä on liikkuvaa koulua, meillä on taiteen ja kulttuurin saavutettavuuden parantaminen. Meillä on ollut eheytetyn koulupäivän kokeilu, meillä on joustava koulupäiväjärjestelmä, mutta ne ovat hyvin hajanaisia, ja meiltä puuttuu tämmöinen lainsäädännöllinen yhtenäisyys.
Huomasin, että Etelä-Korea on nyt se maa maailmassa, joka johtaa kehitystä uudenlaisessa ajattelussa, jossa koulun tehtävä yhteiskunnassa on nähty toisenlaiseksi kuin mitä se oli 100 vuotta sitten, kun koulu kehitettiin, jolloin lapset kävivät oppimassa siellä muutaman tunnin ja menivät kotiin, ja kotona he oppivat sitten kaikkea muuta elämässä tarpeellista. Tällä hetkellä koti ei pysty täyttämään tätä tehtävää, vanhemmat ovat työssä kodin ulkopuolella, lapsilla on taskussaan kapula, joka ääressä he voivat sitten mennä mihin maailmoihin hyvänsä, ja usein myöskin aika valitettavinkin seurauksin. Ja sen takia siis koulun pitäisi muuttaa tässä yhteiskunnassa, ja tämä muutos on tapahtunut hurjaa vauhtia. Etelä-Koreassa jo 71% oppilaista osallistuu tämmöisiin after school -aktiviteetteihin, ja kaikille ensimmäisen ja toisen luokan oppilaille ja tarvittaessa kolmannesta kuudenteen luokien oppilaille on tarjolla myös tämmöistä aamu- ja iltapäivätoiminnan kaltaista huolenpitoa, myös iltahuolenpitoa 17.22 illalla, jos vanhempien työvuorot sitä vaativat. Ja tämä hoivapuoli on ilmaista kaikille, mutta sitten tähän muuhun toimintaan, jota hyvin monipuoliseksi harrastustoiminnaksi kehitetään, niin siitä vanhempien pitää osittain sitten maksaa. Hyvin nopeaa kehitystä on tapahtunut myös Saksassa. Se alkoi vuonna 2000, kun nämä osapäiväkoulut, joihin suomalainen koululaitoskin perustuu, on muutettu kokopäiväkouluiksi niin, että vuonna 2015 65% Saksan kouluista oli jo kokopäiväkouluja. Esimerkiksi siten, että 3 päivää on pitempään sisältäen harrastustoimintaa ja 2 on sitten lyhyempää päivää. Ja Englannissa on erittäin mielenkiintoisesti edistetty tämmöistä community school-systeemiä, jossa koulu tuodaan osaksi sitä yhteiskuntaa toiminnalliseksi keskukseksi. Ja USA on tietenkin vahvat perinteet extracurricular activities ja after school -ohjelmille. USA:n edustaja, Harvardin yliopiston professori Gil Noem, oli ihastunut, kun omassa puheenvuorossani toin esille suomalaista ajattelutapaa, tällaista lapsilähtöistä, jossa nimenomaan lasten toivomuksien mukaan pyritään järjestämään tätä kerhotoimintaa. Ja hän sanoi, että tämä on se suunta, johon hän haluaisi edistää kehitystä USA:ssa, ja pyysi yhteistyötä. Taloustieteilijöiden kanssa tehdyt tutkimukset osoittavat, että life skills, tämmöiset moninaiset taidot, jotka sisältävät vuorovaikutusta ja niitä tavoitteita, mitä täällä nyt on tässä tänään kuvattu, voivat olla jopa merkittävämpiä elämässä selviytymisen ja menestyksen kannalta kuin opitut tiedot. Ja tätä samaa osoittaa tämä suomalainen lapsista aikuiseksi -tutkimus. Suomen katsotaan hyvin odottavasti, koska Suomella on mainetta hyvänä koulutuksen ja kasvatuksen maana. Ja toivoisinkin, että Suomessa päästäisiin nyt eteenpäin, jos vuonna 2006-2007 olisi lainsäädännön kehittämisessä edetty silloisen ministeri Antti Kalliomäen tavoittelemaan suuntaan eheytetyn koulupäivän luomiseksi, niin Suomi olisi johtava maa tässä suhteessa. Se loisi puitteet näille moninaisille kasvatustavoitteille. Meillä on hyvin paljon erinomaisia toiminnan muotoja. Otan tässä nyt vain yhden esimerkin, kun Matti Rimpelä toi esille tämän orkesteri- ja operatoiminnan. Vantaalla on kuntarahoitteisesti järjestetty Tempo Systema Finlandin orkesteritoimintaa. Sehän on maailmanlaajuinen liike Venezuelassa alkanut ja levinnyt kaikkialle ja hyvin aktiivisessa käytössä. Nimenomaan sellaisena toimintana, joka ehkäisee syrjäytymistä hyvin hellävaraisella ja tavalla, joka ei stigmatisoi. Siinä annetaan lapsille instrumentit käteen ja 10 minuutin päästä he soittavat orkesterissa. Kysymys on siitä, että sovitetaan musiikki sillä tavalla, että jos lapsi soittaa yhtäkin säveltä, niin ne kaikki ne sointuvat keskenään
Ja sitten orkesterin johtajana on esimerkiksi viulisti, joka itse soittaa siihen sitten sitä musiikkia päälle. Mutta se ilo, mikä tulee tästä osallistumisesta, sitä tekemistä, ja että muutaman kuukauden päästä lapset voivat pitää konsertin, jonne tulee omaiset ja ystävät iloitsemaan esityksestä. Se on aivan valtavan hienoa ja tuloksellista. Ja tämä orkesterin kokoonpano laaditaan siten, että siellä on tavallisia lapsia, puolet, ja sitten semmoisia maahanmuuttajalapsia tai muita lapsia, joilla on tiettyjä vaikeuksia niin kuin tulla mukaan ryhmiin, ja näin he pääsevätkin tähän ryhmätoimintaan mukaan. Viime maanantaina sosiaali- ja terveysministeriön ja Suomen mielenterveysseuran järjestämässä konferenssissa Mielen hyvinvointi voimavarana työuran eri vaiheissa. Konferenssi päätti työryhmätyön ehdotuksen perusteella esittää lainsäädäntötyön valmistelua eheytetyn tai joustavan koulupäivän luomiseksi esikoulusta peruskoulun viimeiselle luokalle. Tämän perustana on OKM:n selvityshenkilönä laatimani raportti Innostava koulupäivä vuodelta 2015, joka osoittaa lukuisin tutkimuksin koulupäivän rakenteen kehittämisen myönteiset vaikutukset oppilaisiin ja koko kouluyhteisöön. Näitä tutkimuksia on sadoittain, ja meidän ei enää tarvitse tehdä kokeiluja. Meillä on aivan riittävä näyttö ryhtyä toimintaan, ja me siihen tarvitsemme lainsäädäntötyötä. Ja olen erittäin kiinnostunut kuulemaan MEH-koulun kehityksestä ja siitä, että olisiko tässä nyt yhteisiä tavoitteita löydettävissä. Minusta tuntuu, että ilmapiiri on kuitenkin hyvin suotuisa nyt näille tämän suuntaisille hankkeille. Kiitoksia. Lämmin kiitos professori Lea Pulkkinen.